Tässä on sitten Luisto Parafiini. Tätähän ei silloin alkuaikoina, kun minäkin olen hiihtänyt, vielä ollut eikä tarvittu. Mutta sanotaan näin, että kun tultiin, mä olin 25-6 ikäinen, niin sen jälkeen ruvettiin käyttämään Luisto Parafiinia. Eli silloin, kun minä olen ollut nuori poika, niin silloin käytettiin kynttilää. Ajateltiin, että se luistaa joskus jopa puhdistettua vaseliinia. Ja sitten silloin oli sellainen voide nimeltään kuin kaskas. Niin pikkupoikana sanottiin, että kaskas luistaa vaikka kakkas paskas.